So. Nimikkaan itse asiassa on vanhemmat nukkuu ja pikkuveli myös. En vitsi kovin kovaa ääni täällä puhua. Tähän mä rikuestan tos. Aina äiti hengitä, jos mä puhun täällä. No se on niin järjestävää. Joo, ja ettei tiedä, mitä mä eilen huomasin Preachersista. Kato. Kakkoselle mulle Miner. Sulle vielä kaksi. Jimi jää kyllä riittää. Jos siitäkin. Sitä MCH. 735 kultaa. 6 koplin kengin. 13 kannonia, 21 skeletonia, 40 elitavarapari, 21 rarea, 2 tornadoa, 2 koplingonia. Olis tullut enemmän, olis tullut enemmän epikkiä tossa. Tärsyttää. Trollaa Magicalsista. Joo, voi.